Mun puolesta myös tervetuloa tähän seminaariin lähisuhdeväkivalta sosiaalihuoltolaissa ja turvakotilaki. Mä oon Leena-Marila Penttinen, jolta olette saaneet aika monta sähköpostia ja liittyen tähän seminaariin. Ja mä oon toiminut viimeisen vuoden ajan täällä THL:ssä erityisasiantuntijana tässä turvakotihankkeessa. Ja mä voisin siitä ihan lyhyesti ennen kuin käydään sen turvakotilain pariin, niin kertoa teille, mitä siinä on ollut meneillään. Itse asiassa tämä seminaari on nyt yksi osa tätä meidän hanketta. Eli turvakotihankkeessa on tapahtunut tällaisia asioita, että on tehty selvitys turvakotipalveluiden nykytilasta ja tarpeesta. Mä en ollut sitä tekemässä, vaan sitä oli tekemässä tällainen henkilö kuin Varpu Mäkelä ja Evaldsin Helena. Sen lisäksi hankkeen tehtävä on ollut isosti turvakotilain toimeenpanon tuki, eli konkreettisesti mun työpanos on mennyt pitkälle siihen. Mä näytän kohta teille turvakotianimaation, joka on tarkoitus, tai jonka kohderyhmänä on kansalaiset, jota on tarkoitus käyttää tiedon levittämisenä turvakodeista. Se on kaikille teille käyttöön jatkoa ajatellen. Mä näytän siitä pienen pätkän ihan kohta. Sitten meillä on ollut haavoittuvia ryhmiä. Erityisesti ajatellen kaksi tällaista kehittämistyöryhmää tai työpajaa, vammaiset henkilöt ja romaanit, romaaninaiset. Ja me ollaan koostettu turvakodeille hyviä tapoja, hyviä toimintatapoja, käytäntöjä, mitä on hyvä tietää, mitä kannattaa ottaa huomioon, jotta henkilöt saa avun tai tulee tuetuksi. Eli tämä ei ole vielä julkaistu, se on tulossa, materiaali on valmis, mutta tulee verkkosivuille ja sitten niistä koostetaan tällaiset niin sanotut tiedä- ja toimikortit, jotka on tässä lyhyitä tietopaketteja. Ja sitten ollaankin tässä seminaarissa. Tällaisia asioita on turvakotihankkeessa muun muassa tapahtunut. Mä haluaisin esitellä teille ennen kuin aloitan turvakotilaista, niin pari uutta THL:n lähisuhdeväkivallan parissa tekeviä työntekijöitä. Eli Martta Oktober. Eli Martta tulee tänne HYLA-yksikköön, eli lapset, nuoret ja perheet yksikköön kehittämispäälliköksi ja aloittaa ensi viikolla maanantaina. Ehkä ei tarvitse pidemmin, mutta hei kaikille. Tosiaan maanantaina aloitan täällä THL:ssä kehittämispäällikön tehtävässä. Varmaankin pääsääntöisesti tuun tekemään niitä tehtäviä, joita Helena Evalds ennen tässä HYLA-yksikössä teki. Hän on nyt siirtynyt valtion palvelujen yksikköön, joten tässä jäi sitten kehittämispäällikön tehtävä auki ja nyt se on sitten saatu täytettyä. Mun tausta on sellainen, että mä oon koulutukseltani juristi ja oon 8 vuotta toiminut valtion hallinnossa erilaisissa tehtävissä ja mä oon erikoistunut perus- ja ihmisoikeuksiin ja nyt tuun innolla tekemään tätä sukupuolittuneen tai sukupuolistuneen väkivallan ehkäisytyötä tänne THL:ään. Odotan innolla yhteistyötä myös alueiden ja kuntien toimijoiden kanssa. Hauska tavata. Ja sitten meillä on vielä täällä valtionpalveluissa ihan vastikään aloittanut turvakotipalveluissa erityisasiantuntijana Joonas Peltonen. Terve ja hei kaikille. Olen tosiaan Joonas Peltonen ja tämän viikon maanantaina aloittanut täällä turvakotipalveluissa. Jos mä sanon itsestäni taustoja sen verran, että olen koulutukseltani yhteiskuntatieteilijä ja aikaisemmin olen ollut, nyt viimeksi ollut Helsingin diakonissalaitoksella töissä ja sitä aikaisemmin erilaisissa, lähinnä pääasiassa kunnan puolella perheiden ja lasten ja nuorten kanssa tekemisissä. Ja varmaan tullaan näkemään vielä monesti jatkossa. Joo. Ja itse olen vielä tämän ja huomisen päivän täällä THL:llä ja sen jälkeen mut tavoittaa Ensi- ja Turvakotien liitosta. Joo, nyt mä haluaisin näyttää teille ihan nopeasti sen hyvin pienen pätkän siitä videosta, joka siis valmistuu mahdollisimman pian. Ihan on viimeisillään valmistumassa, mutta tähän tilaisuuteen ei valitettavasti sitä saatu. Tavallinen päivä tavallisessa suomalaisessa kaupungissa, tavallisten ihmisten kodissa. Täällä asuu 9-vuotias Elina.
Hänellä on isä, äiti ja pikkuveli. Elina tykkää keinumisesta. Tänään hän ei keinu. Isä on tullut kotiin. Elina huomaa, että äiti pelkää. Elinaakin pelottaa. Elina tietää, että nyt pitää olla kiltisti. Eli sillä tavalla alkaa tämä turvakotivideo. Näin. Ja mennään sitten eteenpäin ohjelmassa, eli tähän turvakotilakiasiaan. Alun perinhän ohjelmassa oli, että Helena Evals pitää tämän esityksen, mutta tulin paikkaamaan Helenaa. Helenalle tuli työmatka Lissaboniin ja ei siksi sitten täällä ole. Ja yritän parhaani tehdä, että Helenan paikka tulee täytettyä. Elikkä mun tarkoitus on kertoa teille ihan pähkinänkuoressa, mikä on turvakotilain myötä muuttunut. Ja sitten käydään nopeasti läpi ne pykälät, mitä ne sisältää. Eli turvakotilaki, ihan perusteita ensin, tuli siis voimaan tämän vuoden alusta. Ja tämä lakihan on rahoituslaki, eli tässä laissa säädetään niistä perusteista, joita noudatetaan silloin, kun maksetaan turvakotipalvelun tuottajalle valtionvaroista maksettavaa korvausta. Ja tätä lakia sovelletaan jokaiseen toimijaan, niin kunnallisiin kuin yksityisiin palveluntuottajiin. Ja yleisesti ottaen voidaan ajatella, että tämä laki on aivan hirvittävän merkittävä historiallinen edistysaskel lähisuhdeväkivallan uhrien auttamiseksi. Lain tausta on Euroopan neuvoston yleissopimuksessa naisiin kohdistuvan väkivallan ja perheväkivallan ehkäisemisestä ja torjumisesta. Ja olette varmasti kuullutkin tästä sopimuksesta. Se on sellainen niin kutsuttu Istanbul-sopimus. Ja Suomi on ratifioinut sen. Ja tämä turvakotilaki oli yksi tähän ratifiointiin liittyvistä asioista. Ja tämä Istanbul-sopimus on tullut Suomessa lakina voimaan 1.8. tänä vuonna. Ja siellä on tällainen artikla 23, joka sanoo turvakodeista, että osapuolet toteuttavat tarvittavat lainsäädäntö tai muut toimet säätääkseen asianmukaisten helposti saavutettavien turvakotien perustamisesta riittävässä määrin, jotta uhreille, erityisesti naisille ja heidän lapsilleen, voidaan tarjota turvallinen majoitus ja heitä voidaan auttaa ennakoivasti. Eli sopimuksen artikla kuuluu näin. No mikä sitten on muuttunut? Aiemmin turvakotipalveluista on vastannut kunta kokonaisuudessaan. Toisin sanoen, kunnat on antanut asiakkaille maksusitoumuksia, jotta asiakkaat on voinut mennä turvakotiin saamaan apua. Nyt valtio maksaa turvakotipalvelun tuottajille siitä, että he tarjoavat tätä apua. Ja yhteensä tässä turvakotiverkostossa, joiden kanssa ollaan tehty sopimukset, on yhteensä 19 turvakotia eri puolella Suomea. Mutta edelleen kuntien vastuulla on perhe- ja lähisuhdeväkivallan uhrien auttaminen avopalvelussa. Ja se turvakodissa oloajan jälkeinen hoito. Mutta se, mitä tämä lakiuudistus on tehnyt tai tuonut uutta, on, että palvelut on kaikille, jotka sitä tarvitsevat. Eli ei tarvitse sitä maksusitoumusta. Myös lapsettomat ihmiset, vanhukset, vammaiset voivat mennä turvakotiin. Kaikki voivat mennä ilman maksusitoumusta siis. Eli aikaisemminhan lapsiperheet on ollut iso ryhmä, ja varmaan oletan, että edelleenkin on lapsiperheet iso ryhmä, mutta ehkä on jouduttu joissakin kohdin enemmän keskustelemaan siitä, että jos ne lapset on, saanko maksusitoumusta vai en. Niin nyt tämä on mahdollista. Ja turvakotipalvelut on myös maksuttomia, asiakkaalle maksuttomia. Ja anonyymiys on myös yksi tärkeä osa tätä lakia. Eli turvakotiin voi mennä nimettömänä. Mutta
sitten kun tarvii avopalveluita tai lastensuojelun palveluita, niin se anonyymisyys ei ole enää mahdollista. Eli siihen tarvitaan sitten jo henkilötunnuksia, ja että voidaan hoitaa ne asiat eteenpäin. Eli jos ihan pykälätasolle mennään, niin lain tarkoituksena on turvata valtakunnallisesti laadukkaat ja kokonaisvaltaiset turvakotipalvelut henkilöille, joihin kohdistuu lähisuhteessa väkivaltaa tai jotka elää tällaisen väkivallan uhan alla. Sitten laissa määritellään turvakoti ja turvakotipalvelua, eli turvakoti määritellään ympärivuorokautiseksi, asiakkaalle maksuttomaksi kriisityön yksiköksi, johon lähisuhdeväkivaltaa tai sen uhkaa kokeva henkilö tai perhe voi mennä oma-aloitteisesti tai viranomaisen tai muun tahon ohjaamana, tarvittaessa myös nimettömänä. Eli nämä kaikki, mitä äsken sanoin, niin tulee tässä. Ja turvakotipalvelu on turvakodin tarjoamaa välitöntä kriisiapua, ympärivuorokautista turvattua asumista sekä akuuttiin tilanteeseen psykososiaalista tukea, neuvontaa ja ohjausta lähisuhdeväkivaltaa kokeneelle tai sen uhan alla elävälle henkilölle. Ja lisäksi pykälässä on kohta, jossa sanotaan, että vastuuhenkilö arvioi kriisityöhön erikoistuneen henkilöstön kanssa sen turvakotijakson pituuden. Eli jonkun verran ollaan keskusteltu tästä, että mitä tämä tarkoittaa nyt sitten tämä akuutti kriisityö. Ja tämä on varmaan sellaista kehittämistyötä sitten, mitä tullaan jatkossakin tekemään. Mutta se arviointivastuu on turvakodeilla. Lähisuhde väkivaltaa määritellään pykälässä 4. Se kattaa tapahtumat, joissa henkilö on väkivaltainen nykyistä tai entistä kumppaniaan, lastaan tai puolisonsa lasta, vanhempaansa tai muuta läheistään kohtaan. Ja sitten vielä lisäksi tekoja. Eli väkivallalla tarkoitan tekoa, joka aiheuttaa tai voi aiheuttaa teon kohteelle ruumiillista, seksuaalista, henkistä tai taloudellista haittaa tai kärsimystä, mukaan lukien tällaisella teolla uhkaaminen, pakottaminen tai mielivaltainen vapauden riisto. Ja asiakkaiksi määritellään kaikki lähisuhdeväkivaltaa kokeneet tai sen uhan alla elävät henkilöt, mukaan lukien heidän alaikäiset lapsensa. Sitten täällä pykälässä sanotaan, että turvakotipalvelua voidaan antaa myös rinnastuvien syiden vuoksi, jos turvakotipalvelu katsotaan olevan sopiva auttamisen muoto, eikä siitä, että tätä henkilöä autetaan, niin aiheudu muille vaaraa turvakodissa. Ja tässä tulee tämä paikkakunta sidonnaisuus tai se pikemminkin, että turvakoti ei ole enää paikkakuntasidonnainen. Asiakas voi itse valita sen turvakodin, mihin menee olettaen tietenkin, että siellä on vapaata tilaa, mutta että tämä mahdollistaa tietenkin sitten sen, että henkilö, jonka väkivallan uhka tapahtuu nimenomaan siellä paikkakunnalla, että on turvallisempaa siirtyä muulle paikkakunnalle, niin voi lähteä helpommin muualle. Lisäksi ihan listana teille nopeasti kerron, että pykälä 7 määrittelee Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselle aika laajat tehtävät vastata turvakotipalveluiden kokonaisuudesta, kokonaisuuden koordinoidista ja kehittämisestä yhteistyössä sopimuksen tehneiden turvakotien kanssa ja päävastuu tässä lain toimeenpanossa, eli ihan käytännössä kaikki, mikä siihen toimeenpanoon kuuluu. Ja saatavuudesta huolehtiminen. Siellä on 8 pykälää on turvakotipalvelun tuottamiseen asetettavat edellytykset, tuottamista koskeva sopimus ja valtion korvauksen määräytymisestä ja korvauksen käyttöä koskevaa selvitystä. Ja yleinen johto ja ohjaus ja valvonta kuuluu sosiaali- ja terveysministeriölle ja valtakunnallisen toiminnan koordinointi ohjaus Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselle. Valvira ja avit alueillaan valvovat turvakotitoimintaa. Näin. Tässä oli lyhykäisyydessään tämä. Kiitokset.